フィンランドのヘルシンキへと向かう男は、Matkaliput, olkaa hyvä. ヘルシンキを訪れるのは初めてでした。彼はベンチで少しの間眠りにつきますが、その時突然現れた3人の犯罪者に強盗に遭ってしまいます。奴らは倒れた男を無慈悲に暴行し、そのまま姿を消してしまいました。どれほどの時間が経ったのでしょうか。血まみれになった男はある建物のトイレに入り、そのまま倒れ込んでしまいました。Lajunen miesten huoneesta. 昏睡状態の男は緊急治療室に運ばれ、 Pulssi laskee. Menetämme hänet. 0512. 医師は死亡宣告を下します。しかし死んだと思われていた男は目を覚まし、病院を抜け出します。彼は少し歩いただけで再び倒れてしまいますが、Onko se kuollut? Ei kerran, koska se liikkuu. 子供たちが両親にこのことを知らせます。そしてコンテナで暮らすニーミネン一家は決して裕福ではない事情にもかかわらず、倒れた男を看病することにします。 Käydäänkö ulkona? Mitäs tehdään? Pitäisikö se viedä sairaalaan? Kysytään siltä. Sitten kun tokenee. Hae kananmunia ja maitoa. Kiitos. Te olette ystävällinen. Siitä en tiedä mitään. Meillä on ollut onnea. Tämä asunto ja Niemisen työpaikka. Pari yötä viikossa vain, mutta kuitenkin. Mikä mies sinä olet? しか Ääni し on jotenkin vahingoittunut. En edes muista, kuka olen. 男は自分の名前すら思い出せず、そのまましばらくの時間が流れます。Nyt on perjantai. Mennään ulos syömään. 港の捨てられたコンテナで生活する阻害された村の人々のために救世軍は食事を提供していました。そこで男は救世軍のイルマに心を奪われます。 Juotko oluen, jos tarjoaa? Ettei Kaisa välttämättä huomaa, jos otamme keskioluet. 2 olutta. Lokki. Tuhkakuppi. Nainen. Laskit leikkiä. Ei pidä lannistua, vaikka muisti on mennyt. Elämä kulkee joka tapauksessa eteen eikä taakse. Muutoin olisitkin pulassa. Istuu junassa siinä kaikki. Työmiehen kädet. Jotakin sinä olet tehnyt. Hae sen oluen. Kaveri, hei. Se oli vain ajatus. Näin lapsena elokuva, jossa kaverin muisti palautuu, kun se sai iskun samaan kohtaan. 寮で一人暮らしをしているイルマは退勤後、連検静まり返った部屋へと足を運びます。そして翌日、男は港の警備員であるアンティラに出会います。 Nyt on niin, että teidän etunne saattavat olla yhteneväisiä. Tämä mies tarvitsee asunnon. Erikssonin kontti on tyhjä. Missäs hän on? Paleltui viime talvena. Ymmärrätte, että tämä kaikki on epävirallista. Sitten meidän on tyytyminen suulliseen sopimukseen. Maksetaan etukäteen joka maanantai. お金のことしか頭にないアンティラは男に法外な値段をふっかけますが、 Mutta jos ette maksa, lähetän tappajakoirani puraisemaan teiltä nenä pois. とにかく男には住処ができました。 Joutaako tämä? Joo, ota vaan. みすぼらしい場所ですが、彼は愛情を込めてきれいに掃除をします。 Mitä olen velkaa? Jos näet minut suullani katuessa, käännä selää. Kaisa lupasi patjan. Meillä on ylimääräinen. Jukeboksi. Nämä jäävät ylitse. Nyt se pitäisi toimia. しかし
何よりも重要なのはお金を稼がなければならないということでした。 Keitossa oli liian vähän suolaa. Olihan siinä kaalia ja perunoita. Näytät muuten surkealta. Tule käymään täällä. Tarvitset uudet vaatteet. Minun täytyy kuulemma ryhdistäytyä. 男は服を洗って着替え仕事を探すことにします。 Missäs tässä kylässä on työvoimatoimisto? Ensin sukunimi, sitten molemmat etunimet. Voinko auttaa? Odottakaa tässä. Pidättekö meitä pilkkananne? Kai teillä nimi on? Sain iskun päähäni. Itse asiassa useita. Älkää tulko toiste tuhlaamaan aikaamme. 門前払いを食らった男は空腹を感じある食堂に入ります。 Maksaako se? Ei vesi maksa. Jäi lounaalta yli. Näytätte nälkäiseltä. そして食事を終えた彼は救世軍を訪ねていきます。 Mutta kaikki on turhaa, en voi ostaa mitään. Se ei ole meille uutta. イルマは自ら服を選んであげて Sovituskoppi on nurkassa. Pääset vielä pitkälle. Haluaisitko kertoa, mitä sinulle on tapahtunut? Enkä nykyisessä tilanteessani uskalla keskustella vieraiden kanssa. Se on Irma. Käsittääkseni tuolla on onneton, niin meidän kai pitäisi auttaa häntä. Pyydä hänet tänne. 男はイルマの推薦で仕事を得ることに成功します。その日の夜、家賃を取りにアンティラがやってきます。 Voi maksaa vasta perjantaina. Kiinni. Minusta on tullut pehmeä. Tällä menolla olen pian ulkona alalta. Lähden viikoksi Tallinnaan. Koira jää vahtiin. Onko sille nimi? Hannibal. 数日後、臨決、彼は初めての給料を受け取りました。 Voisinko saattaa sinua? Kadut ovat levottomia nykyisin. Ajattelinkin lähinnä itseäni. Pelkään pimeää. Hyvä on, mennään. En pelännyt hetkeäkään. Sepä hyvä. Varastit suudelman. Olen pahoillani. Tapaammeko huomenna? Epäilemättä, jos tulet töihin. 男はついに家賃を支払うことができ、 Se, Hannibal. Tänne poika. Voisitko lainata autoasi lauantai-illaksi? 20 tunti plus bensat. 今夜はイルマを招待して彼女のためにステーキを準備します。 Oletko varma, että voi auttaa? Luulen, että tämä on jo pilalla. Herneet olivat hyviä. Teeskenteletkö vai etkö tosiaankaan muista mitään? Maantien varressa kirkas liekki on kuuma. Ajatus nimettömästä haudasta. My heart must do in 100. そして救世軍で働いている間、彼はバンドのメンバーを説得したりもします。 Mutta eikö teille ole koskaan tullut mieleen bluesia, rytmen bluesia, rock'n'rollia? 男は彼らを家に招待しました。 彼はこの考えを所長に伝えますが、 Lauleskelin itsekin jonkin verran nuorempana. 意外にもすんなりと許可をもらえました。 Esittää kuoromme poikkeuksellisesti laulun Pieni sydän. Niin pieni, miss sydän on. Aatosta jaloa ja alhaista mieltä kätkee suuret unelmat. Ja vihan... 新しく変わった音楽は皆を満足させます。 Lähdetkö lauantaina ulos? En voi järjestellä epämääräisiä tapaamisia työaikana. Mutta kyllä se käy. そのようにして2人はデートをするようになり、 Haemme kai Hannibalin mukaan. Totta kai. Olisiko näistä syötäväksi? Saimme kai hyvän saaliin. Saa siitä ateria. Elämäni losi näyttää palanneen. Tunnen itseni voimakkaaksi. Kaikki on armoa. Paholainen vaani, joka kulman takana on. Minne vain mä kuljen, on tuo tunne mukana. Minne vain mä kuljen, on tuo tunne mukana. デートを終えた2人が公園を見にやってきます。 Pääsylippu. Minähän tämän järjestän. Luoja auta vaikka tukista. 数日後、リンケン、
旧西軍の仕事をしていた男は溶接をしている場面を目にします。 Voisiko minäkin koettaa? Siitä vaan. Voitte ilmoittautua nyt konttorissa ja aloittaa ensi maanantaina kello 7. 社長は男に名前がないことなど気にもとどめませんでしたが、 Ja vaihtuu 2 viikon välein. Mutta kun on tämä nimiongelma. Avatkaa Sveitsissä numerotili ja palatkaa sitten asiaan. 男は仕方なく口座を開設しに行きます。 Täyttäkää tämä. Tarkoitan sellaista numerotiliä, jotka on Sveitsissä käytössä. その時銀行強盗が押し入ってきました。 Nostaisin tuolta tililtä 247 000. Tili on jäädytetty. Tiedän sen. Tässä ei ole sellaisia summia. Täytyy hakea Holvista. Laske tarkkaan, en halua ylimääräistä. Joudun sulkemaan oven, että saa vähän etumatkaa. Olen pahoillani. Se nyt olisi ollut samantekevää. Koko konserni myytiin Pohjois-Koreaan. Vai niin? Oli hauska tutustua. Ilo oli kokonaan minun puolellani. そのまま取り調べを受けていた男は Ja mahdollinen osallisuutensa ryöstöön on selvitetty. 身元が不確実であるという理由で理不尽にも留置場に閉じ込められてしまいます。 Irtolaislaki on tosin kumottu, mutta meillä on pykäliä, joiden avulla te pysytte täällä. Minulla on käsittääkseni oikeus yhteen puheluun. 彼はイルマに電話をかけ、彼女は旧西軍を通じて弁護士を呼んでくれました。 Näin ei kuitenkaan ole, koska kyseessä on väkivallan aiheuttama myös vapauden häiristoon. 厳しい警察は法律まで調べ上げて男を捕らえておこうとしますが、 Pykälän 3. momentin mukaan edellä mainittu hoitoon määrääminen. 弁護士の活躍により無事に釈放されます。 Tässä on teille sykäri. ところが男が酒場に立ち寄った時、あの銀行強盗が彼に近づいてきました。 Seurasin teitä. Pyytääkseni anteeksi. Ajattelin, josko tekisitte korvausta vasta. Kaikki romahti tähän tielle. Irtisanoi lainani. Koneet myytiin pankille alihintaan. 3 viikon kuluttua pankki myi ne. その強盗は給料も払えないまま従業員たちを解雇せざるを得なかった事情を打ち明け、 Niinpä tein, niin kuin tein. 男は彼の頼みを聞き入れることにします。 Tässä kaikessa on päällä summa. Tämä tässä on teille. Hoidatteko homman? Hoidan. そして男が事務所を出た後、その強盗は自ら命を絶つという極端な選択をしてしまいます。ところが数日後、男を諭すチラシが貼られます。男はその事実も知らないまま未払いの給料をみんなに届けて回っていました。 Aika pieniä perunoita. Meistä ei riitä 3. Ajattelin kutsua Irman kylään. Anna edes puolikas. その時警察が現れ、彼に身元を告げます。 Henkilöllisyytenne on selvinnyt. Päästimme kuvanne lehtiin ja vaimoni otti yhteyttä tänä aamuna. Jaakko Antero Lujanen. Olette kotoisin Nurmeksesta ja ammatiltanne hitsari. それほどまでに思い出したかった自分の名前でしたが、妻がいるという事実はあまりにも衝撃的でした。 Jos sinulla kerran on vaimo, sinun on palattava kotiisi. Toin juna-aikataulut. Jatka vielä hetkeksi. Istutaan vaan hiljaa. イルマと男は名残惜しさを残したまま最後の挨拶を交わします。 Ethän unohda. Kuinka voisin? Olithan ensirakkauteni. 男の記憶は戻りませんでしたが、連絡をしてきたという妻に会いに行きました。 Terve. Etkä ei ole odottanut minua. Vuosia. Riitelimmekö me useinkin? Tosiaan taida muistaa paljon. Sitten se johti eroon. Noinko minä liikaa? Et. Sen sijaan pelasit. Hävisit Ventissä kaikki LP-levysi. Itse syytöksesi tekivät sinusta puhumattoman. Nukuimme eri huoneissa. Sitten haimme eroa. Sinä lähdit etelään jonkun työpaikan perässä. Enkä kuullut sinusta ennen kuin lehdestä. Avioero astui voimaan kesäkuussa. Olisin kyllä kirjoittanut, jos olisin tiennyt sinusta. その時誰かが部屋に入ってきますが、彼は妻の新しい恋人でした。 Mä rakastan tuota naista. Se on hyvä. Ettekö sinulla ei ole vaatimuksia? Miksi olisi? Ettekö tarvitse tapelua? Ei minun puolestani. Olet hyvä hänelle. こうして男は妻と最後の別れの挨拶をし、
再びヘルシンキ行きの列車に乗り込みます。 Tässä sakenne, hyvä herra. 現実から逃げるように去った男は全てを失った後にようやく再び一日を生き抜く勇気を見出しました。再び生きてみようとする小さな意志に対して人生は温かい手で応えてくれたのです。男は再び港に戻ってきますが、そこで彼を殺しかけたあの犯罪者たちに出くわします。その時人々が現れて犯罪者たちを取り囲みますが、 Päätit sitten palata. それはアンティラが率いる警備隊でした。 Soitan ambulanssin, mutta jos sallit, ruokalassa olisi iltamat. Ihanimman mon repu nyt puiston katveessa on. このようにして男はイルマと共に歩んでいくことになります。 Et viipynyt kauan. Pelkäsin jo hetken. Turhaa. 反テンポ遅れた演技、ディン、非現実的な写実主義、詩的なセリフ、荒廃した状況の中で光るユーモアなど、アキカウリス・マキ監督のあらゆる特徴が溶け込んだ2002年の作品「過去のない男」は退屈そうに見えて没入させ、悲しくなりそうな時に声を出して笑わせる、本当に個性にあふれた面白い映画でした。今のような時期に一筋のぬくもりを感じたいのであれば、この作品をぜひ一度ご覧になることをお勧めします。いつも幸せがいっぱいであることを祈りつつ、私は次の動画でお会いしたいと思います。